Tuu ripustaa munkaan riippumatto metsään. Mulla on käytössä tällainen vaellusriippumatto omalla hyttysverkolla. Lisäksi tällaiset nostoliinat, jotka laitetaan puun ympärille. Ensin avataan tää riippumattopussi ja bear with me, mä teen tän nyt yhdellä kädellä. Mulla on lisänä käytössä tällaiset karabiinihakaset pyöräkiinnityksellä ja nämä on ihan superkätevät noitten nostoliinojen kiinnittämiseen puihin. Eli nostoliinojen toisesta päästä toi karabiinihaka klipsautetaan vaan läpi ja sillä tavalla sen saa laitettua kätevästi puun ympärille. Ja näiden puiden väliin mä ajattelin ton riippumaton ripustaa. Noilla puilla on väliä noin 3 metriä, minkä mä oon todennut olevan hyvä matka tuon riippumaton ripustamiselle. Ja ekana mä lähden kiinnittää ton nostoliinan ton puun ympärille. Ja sitten vaan karabiinihaka kiinni kummastakin nostoliinan päästä. Rullapyörityksen voi pyörittää vielä paikalleen. Ja tässä näkyy myös toisessa puussa tää nostoliina vähän eri tavalla sidottuna, koska puu on paljon kapeampi, niin tää pitää sen tukevammin paikallaan. Seuraavaksi onkin riippumaton levitys, ja tässä riippumatossa on tosiaan karabiinihaat täällä kummassakin päässä. Ja myös toi hyttysverkko on kiinnitettynä tuohon riippumattoon valmiiksi kiinni. Mä haluan laittaa tän nyt niin, että toi vetoketju on tonne repun suuntaisesti, joten sen vuoksi tää pää kiinnittyy siis tähän puuhun. Ja tää karabiinihaka on helppo klipsauttaa vaan tohon puussa olevaan karabiinihakaan kiinni. Sitä voi vähän vetästä, jotta tuntee sen, että se on hyvin tukevasti siinä paikoillaan. Sen jälkeen vaan riippumatta myös toisesta puusta kiinni ja samalla tavalla testaa vähän sitä, että se pysyy. Tässä vaiheessa myös kannattaa kiinnittää toi rullapyöritys vielä kiinni. Ja täältä näyttää tää valmis lopputulos. Kaiken kaikkiaan aikaa meni alle 10 minuuttia ripustaa toi riippumatto tohon puiden väliin näillä välineillä. Ja kun riippumatto on siinä valmiiksi riippumassa, niin ei jää muuta kuin riippumaton vetskarin avaaminen ja kyytiin hyppääminen. Tässä on tosiaan kiinnitettynä tää hyttysverkko valmiina. Ja sen voi nostaa hyvin ton kumilenksun toiselle puolelle. Mulla on lisävarusteina mukana myös tyyny sekä kirja, jota suosittelen kyllä kaikille, ja vielä viltti. Seuraavaksi mä laitan vielä tällaisen aluspeitteen tuohon riippumaton alle, jotta toi pysyy lämpimänä. Se tulee kulkemaan tuosta samoista karabiinihaoista ton riippumaton kanssa. Eli otetaan tää ensin täältä pussista pois ja levitetään tuohon maahan. Tää kiinnittyy tällaisilla pienillä karabiinihakasilla noihin karabiinihakoihin, mitkä on tuossa riippumatossa ja puussa kiinni. Ja se kiinnitetään kummastakin päästä ja tarvittaessa voi vetästä noita kiristysnaruja kireemmälle, jotta se muotoutuu pussimaiseksi tuohon riippumaton alle. Ja tässä on kokonaisuudessaan valmiiksi ripustettu riippumatto. Aika mukavan näköinen paikka. Ja mulla tää on tällaisessa kivassa metsässä polkujen vieressä, mutta täällä on kyllä hyvin vähän aina liikennettä, niin saa mukavasti rauhassa köllötellä. Saatatte myös kuulla autojen ääniä tuossa nauhalla. Ja mä tässä vielä näytän, että miten tuohon riippumaton kyytiin sitten hypätäänkään. Eli tosiaan istutaan tuohon riippumattoon silleen, että se on siinä sun istumakorkeudella. Ja siitä vaan kengät pois jalasta, nostetaan jalat riippumaton kyytiin ja siinä voikin köllötellä mukavasti.